Moi Sanna, No moi. mitä kuuluu? No kiitos, tosi hyvää. Kiva nähdä sinua. Kuin myös. Milloin sä käyt Zenana? Mä käyn aina kun mulla on aikaa. Mä en oikeastaan katso hirveästi, että mihin jumppaan mä menen. Menen aina Zenanan sivuille ja sitten mä katson, että jes, että tossa on hyvä jumppa ja tonne mä menen. Yleensä käyn lihaskuntapainotteisissa, ne on mun suosikkeja. Ja kun mä sen verran tunnen sua, sä oot opettaja, Joo, sä oot stand-up-koomikko, joo, sä oot näytelijä. joo. Missä vaiheessa sä löydät aikaa Zenanaa? No esimerkiksi eilen kävin ja tänään kävin, niin kyllä sitä aina niin kuin löytyy. Joo. Tänään itse asiassa niin mä olin silleen töiden jälkeen, että ihana, nyt mä menen päikkäreille. Sitten mä katsoin mun kännykkää, että milloinkas mulla olikin Zenanan jumppa ja siihen oli aikaa puoli tuntia. Että en sitten nukkunut päiväunia, mutta ei harmita yhtään. Kuulostaa hyvältä. Joo. Minä kiitän sinua ja toivon sulle hyvää joulua. Samoin, kiitos.